Tänään mä tein banaanikakun. Mä lisäsin 2 banaania ja sitten lisäsin vielä 1, eli 3 ja 2 munaa. Mä laitan ne alumiinivuokaan. Mä sekoitin banaanit tuossa astiassa, kun siitä tuli tommosta tasasta banaanisosetta. Mä sekoitin aika pitkään tätä. Ja sitten mä lisäsin nuo 2 munaa siihen. Mä otin sitten pispilän, vatkasin, kunnes siitä tuli tällaista ihanan tasaista. Sitten mä kaadoin sen tuohon alumiinivuokaan. Mä laitoin sen uuniin 175 asteeseen noin puoleksi tunniksi, ja sitä tuli tuon näköinen. Ja sitten tässä on lopputulos nyt auringon valossa, eli siitä tuli banaanikakkkua. Suosittelen, hyvin helppo resepti, kannattaa ottaa talteen ja tehdä itsekin. Mutta hei, nähdään seuraavassa videossa, moikka moi!